pienelläkin karsinnalla saadaan pihaan valoa ja lisäkasvua sellaisista kasveista, joita haluaa, eikä vain puustoa, että kaupunkialueella harvoin kasvatetaan tukkimetsää. Mutta tällä lailla. Tässä on 19 vuoden männynrankoja meluvallista. Jälleen riittää valoa seuraavallekin asiukkaalle, kun tässä on näköjään muutto menossa, niin marjapuskille ja muulle pihakasvustolle. Näin, valon aika tuoda pihaan ne piha- ja puutarhapalvelut Tampere käytettävissä. Ottakaa yhteyttä talonmiespalvelu@gmail.com. Tällain kuten näette, niin valoa tuli huikaisevasti, kun pari pihamäntyä lähti kävelemään. Ja ihan tämmöisellä pikkusaalla hoituu tämmöiset hommat.